Heipä hei, tässä Ari. Käsitellään nyt vielä vähän Musescoren näppäinoikoteita ja varsinkin se, miten me pystytään vielä entisestään nopeuttaan esimerkiksi sointujen syöttämistä. Ja tässähän siis oletuksena on, että mennään syöttää muutama sointu, Ctrl-K ja sitten kirjoitetaan tuonne C-duuri. Ja sitten seuraavan tahdin alkuun pääsee Ctrl-nuoli-napilla. Ja se on muuten kyllä ihan ok, mutta se vie aikaa, kun oikea käden siirtää tänne nuolelle, sitten etsii takaisin taas. Et varsinkin jos kirjoittaa jotain pidempiä nuotteja ja niihin sointumerkkejä, niin tämä on pikkusen aikaa vievää. Ja sitä varten vaihdetaanpas näppäinoikotiet. Mennään tänne asetukset, pikanäppäimet, etsitään täältä seuraava. Tuossa se näyttää olevankin Ctrl oikea nuoli ja määritetään tämä uudelleen. Laitetaan sinne nyt, kokeillaan Ctrl äätä, jolla mennään eteenpäin. Edellinen, se olisi tossa. Laitetaan tänne edellisen sitten Ctrl Ö. Eli Öllä taaksepäin ja Äällä eteenpäin. Testataan vielä. Eli nyt Ctrl Ä, joo toimii, Ctrl Ö toimii. No sitten seuraavaksi tulee mieleen, että mitäs jos Ctrl Öllä pääsisikin eteenpäin ja Ctrl Shift eli vaihtonäppäin ja Ctrl yhtä aikaa ja siihen Ö, niin sillä pääsisi taaksepäin. Sitten ei tarvitsisi nostaa edes sitä pikkurillia pois Ö-kirjaimelta. Mennään kokeileen. Pikanäppäimet seuraava. Ja nyt se on tuolla Ctrl Ä. Taikka itse asiassa, mennään ensin sinne edellinen, niin se oli siellä Ctrl Ö ja vaihdetaan tämä niin, että se olisikin Ctrl Shift Ö. Mutta vaikka täällä pidän pohjassa Ctrl ja Shift näppäintä, siis Ctrlia ja vaihtonäppäintä yhtä aikaa ja sitten Ötä, niin tämä ei sitä osaa lukea sitä vaihtonäppäimen painallusta. Voidaanko tehdä nyt mitään? Voidaan. Napsautetaan tuolta, että vienti. Ja sitten viedäänpä se tänne itsellemme. Kirjoitetaan vaikka oikotiet. Ja mennään skurkkaan nytten sitä meidän tiedostoa. Se siis tallensi sinne kaikki näppäinoikotiet ja se on nyt toi oikotiet.xml. Avataan se jollain tekstieditorilla näin ja etsitään täältä sitten, että tässä vaikka se Ö, no niin siellä on move left quickly ja tähän kohtaan me haluttiin Ctrl plus Shift plus Ö. Ja etsitään sitten vielä se, missä meillä ennen oli Ä, eli täällä Ctrl Ä ja vaihdetaan tähän normaali Ctrl Ö. Eli nyt oikealle Ctrl Ö ja vasemmalle Ctrl Shift Ö. Ja tallennetaan Ctrl S. Näin. Ja sitten, koska täällä oli vienti, niin täällä on myöskin tuonti. Ja nyt tuodaanpa se sama oikotiet, joka ihan äsken tallennettiin. Näin. Ja sinnehän se on ilmestynyt. Siirry edelliseen tahtiin nopsasti Ctrl-vaihto Ö. Kyllä. Ja testataan vielä. Eli nyt Ctrl Ö menee eteenpäin ja Ctrl-vaihto Ö taaksepäin. Ja oikein käden pikkurilli saa pysyä koko ajan tuossa samassa paikassa.
Upsis, tuli jo vähän. Näin. No niin, ja monta sekuntia tai ainakin millisekuntia nopeutui taas sointujen syöttäminen. Ai hei, yksi juttu vielä. Tuli samassa mieleen. Täällä välillä toimii ja välillä ei toimi. Eli ei toimi kovin hyvin se, että jos me ollaan kuuntelemassa jotain nuottia. Pitäisikö ottaa tähän joku esimerkki? No, otetaanpa jostain. Mikähän olisi semmoinen, missä nyt ei olisi kauheasti otetaan vaikka Bachia, niin ei ole mitään teosto-ongelmia sitten YouTuben kanssa. No niin, menuetti. Pistetään soitto soimaan. Noin, jos mä painan tästä kohtaa välilyöntiä, niin se jatkaa siitä kohdasta, minne se jäi. Ja periaatteessa Control Home pääsee alkuun. Mutta jos mä haluan nyt alkuun, niin Control Home ei teekään mitään. Sitten pysäytetään siellä Control Home. Niin sitten yllättäen mitään ei enää tapahdukaan. Eli tämä on tämmöinen kertakäyttö alkuun. Tämä kelaa taaksepäin, se toimii aina, vaikka oltaisiin ihan missä kohtaa, mutta vaatii sen hiiren nostamisen tänne. Mutta tehdään sillekin pikanappi ja taas muokkaa asetukset, pikanäppäimet. Kelaa taaksepäin. No niin, tässä. Täällä ei vielä olekaan näin mitään pikanäppäintä. Ja tähän voi tietenkin laittaa ihan minkä vaan. Mä itselleni laitoin hipsun, joka on siis siellä ään oikealla puolella. Ja se tuntuu toimivan ihan hyvin. Eli tallenna ja OK. Ja sitten testataan. Nyt painan hipsua. Ja sitten pysäytän ja se jatkuu tuolta ja taas painan hipsua. Niin joo, aina palaa alkuun niin kuin pitää tehdäkin. Noin, no nyt määriteltiin pari kolme pikanäppäintä sinne, jotka taas ehkä helpottaa elämää. Nähdään ensi kerralla. Hei hei!